Intiaani ei onneksi näy missään. Au. Juna, suuri käärme, pysäytetty. Ei liiku enää. Noin. Se jää tähän. Stoi. Ei tule. Stoi. Ei käy. Teillä maa, meillä rauha. Haha. Voiko karjapainen olla hempeä? Tunteeko karjapainen suunta lempeä? Millainen on karjapainen, sinä tiedät sen. Meidän karjapainenhan on juuri sellainen. Wow, wow, wow.